Leo-Pekka Tähti, tervetuloa. Kiitoksia. Kesään 2020 mennessä olit voittanut kaikkiaan 28 arvokisamitalia. Oletko muuten itse pysynyt laskuissa perässä? No en mä nyt kauhean usein muistele, että montako niitä oli, mutta kyllä se sitten joku aina yleensä kertoo, että paljonko niitä on. 28 taitaa olla oikea luku. Joo, kirjaa varten tämä nimittäin taidettiin laskea. Kyllä, sieltä, juuri näin. Sieltä minä tämän lunttasin. Varmistettiin, kyllä. Mikä sinut aikanaan sai urheilijaksi? Varmasti pääsy oli niin kuin se oma palo, hirveä hinku, että meillä oli jo lapsesta asti tosi semmoinen niin kuin hyvä, terve kasvualusta, että asuttiin sellaisessa rivitaloyhteisössä, missä oli paljon mun ikäisiä lapsia, ja mä olin tosi urheilullinen, tykkäsin kaikista lajeista, ja vaikka oli pyörätuoli, niin mut otettiin niin kuin tasapuolisesti mukaan peleihin, ja olen ollut tosi urheilullinen niin alusta asti ja tykännyt kilpailemisesta, ja tietysti vanhemmat onkin sit myös niin kuin, on niin kuin sit kannustanut alusta asti ja vienyt niin kuin harjoituksiin, ja sitä kautta on niin kuin ollut tukea, että et varmaan niin kuin nämä syy tälleen nopeasti. Se mitä en tiennyt, vaikka aika pitkään sinun uraasi olen seurannutkin, niin en tiennyt, että alun perin keskityit ennen kaikkea pidemmille matkoille. Pikamatkat tulivat vähän myöhemmin vasta. Kyllä joo, että se on tosiaankin, nyt ollaan tällä hetkellä maailman nopein pyörätuolikelaaja, mutta ura on alkanut niin kuin maratoneilla pitkillä matkoilla. Et oikeastaan se lähti yläasteajosta jo niin kuin vähän liikenteeseen. Et siihen aikaan alkoi näkymään pyörätuolikelausta televisiosta ekaa kertaa. Ja oli jotain Kultaisen liigan osakilpailuja. Siellä oli välillä näytöslaji pyörätuolikelaus 1500 metriä. Mutta sitten me saatiin yläasteella päähämme oman isäni ehdottamana, että menkääs euromaratonille vetää maraton, puolimaraton. Ja sitten mulla oli yläasteella luokkakaveri Ville, niin hänen kanssa ruvettiin reenaamaan. Ville tykkäsi juoksentelusta ja mä sitten kelasin hänen kanssaan. Me vedettiin semmosia 10 kilometrin lenkkejä ja sitten lopulta päädyttiin sinne euromaratonille ja vedettiin siellä puolimaraton. Ja sitä kautta se lähti sitten, että sen jälkeen tuli sitten 15 täyspitkää maratonia kelattu viimeisen vuodelta 2002 tosin, että siitä on jo aika paljon, mutta tuli hyvät pohjat sitten ainakin harjoittelun muodossa. Mikäs muuten se puolimaratonin paras aika sulla? Oliko se 1.46 jotain sellaista? Se oli siihen aikaan, kun mä vedin sen puolimaratonin. Mä vetän yhden ainoan puolimaratonin mun urallani, siis virallisessa kilpailuolosuhteessa. Se oli tavallisella käyttöpyörätuolilla, eli tällaisella, mikä mulla on nyt tässä alla, niin se oli 1 tunti 26 minuuttia. 1.26 ja 1.46, joo. Joo, että se oli. En varmaan nykypäivänä pääsi samaan aikaan, että jos tarvitsisi tämän kanssa lähteä vetelemään, että kyllä sitä on ollut niin kuin tosi paljon intoa silloin nuorena ja ei sitä laittoi näppylähansa käteen ja lähti kelaamaan, että hauskaahan se oli. Niin näihin uran alkuvaiheisiin innokkaasti treenasit, mutta sulla oli siis ihan tavallinen tämmöinen käyttötuoli, niin kuin kirjassakin kuvataan. Kyllä. Osasitko edes kuvitella, että on olemassa munkinlaisia tuoleja, joilla toi voi hoitua vähän paremmin? Joo, totta kai. Kyllähän sitä oli nähnyt televisiosta just vähän välkähdyksiä. Ja tiesin, että Suomessa oli niin kuin siihen aikaan pitkä matkan kelaaja myöskin. Kenellä oli niin kuin nämä asiankuuluvat välineet, eli kelaustuolit ynnä muut. Mutta jostain piti se aloittaa kuitenkin. Aloitus oli mulla niin kuin euromaraton ja sieltä mut sitten pongattiin. Sitten meni muutama päivä, kun soi puhelin, että olisi tämmöinen vanha kelaustuoli raato täällä käyttämättömänä, että haluaisitko kokeilla. Ja ei sitä sitten hirveästi tarvinnut niin kuin yllyttää niin kuin nuorta miestä. Sitten lähdettiin vanhempien kanssa Porvooseen ja haettiin tämä vanha kelaustuoli. Sitten mä sain niin kuin vihdoin ja viimeisen välineen sit siihen ja se totta kai sitten innostui vaan niin kuin lisää. Oliko tämä niin sanottu keltainen paholainen? Se oli tämä keltainen paholainen, keltainen kostaja. Keltainen kostaja, niin olikin joo. 2004 oli sellainen tietynlainen vedenjakaja vuosi. Olit treenannut kovasti ja tuloksena oli Atenan paralympialaisissa kultamitali niin 100 kuin 200 metrillä. Miltä se oikein tuntui, kun yhtäkkiä elämä muuttuikin? Olit koko kansan tietoisuudessa ja kyllästymiseen saakka oli näitä lehtiotsikoita, että ei mikään tähdenlento. Kyllä. Nykyään se jo vähän naurattaakin. Joo, kyllä, se on persoonallinen toimittaja, kyllä, ei mikään tähdenlento. Kyllä. Että, joo, kyllähän se niin kuin tavallaan niin kuin elämä tietyllä tavalla muuttui. Kyllähän se, niin kuin, mä olin nuorena varsinkin, oli tosi ujo ja niin kuin aika varautunutkin. Ja
sitten kun ihmiset rupesi lähestymään, niin musta tuli ehkä vielä enemmän varautuneempi, mitä mä siihen aikaan olin. Ja se alkoi vähän huomaamaan, että eihän tässä voi tehdä enää ostoksiakaan rauhassa, kun ihmiset tulee juttelemaan ja ynnä muuta. Että totta kai se oli positiivista ynnä muuta. Siis ainahan mun julkisuuskuva on ollut tosi positiivinen, ainakin tähän kirjan julkistamiseen asti. Mutta siinä mielessä olla tosi kiitollinen, kyllä. Mutta toki se oli nuorelle miehelle, se oli uusi paikka ja tietyllä tavalla aika kovakin tilanne. Et kaikki mediakohtaamiset ynnä muut, ei siihen aikaan ollut mitään esiintymiskoulutusta tai mitään tarjolla. Mutta jälkikäteen sanottuna, niin mun mielestä mä kaarsin kyllä ihan hyvin ne haastattelutilanteet ynnä muut. Toki mies oli vähän jäykkä ja vähän vakavampi, mitä ehkä nykyään haastattelutilanteissa, mutta hyvää kouluahan se oli. Tuossa kirjassa kuvataan sellaisia aika mielenkiintoisiakin tilanteita, johon Porissa tuolloin 2004 jouduit. Eli oliko niin, että ihan Porin torilla oli, että siellä yksinkertaisesti ihmiset vaan piirittivät sinut? No joo, kyllä se käytännössä näin oli. Ja siellä oli kansanjuhlaa ynnä muuta tarjolla. Et Porin tori oli täynnä silloin. Ja tietysti hienoja muistoja, mutta kyllähän se on Atenajääkin oli jo tosi outo tilanne ottaa mitalit kaulaa ja lähteä kävelykadulle keskelle Poria kuvattavaksi. Niin se ei ollut ehkä sellainen tilanne, mistä välttämättä heti suoraan kisojen jälkeen hirveästi nautti. Mutta sekin oli tietysti, että se piti hoitaa ja tietynlainen kokemus. Tietyllä tavalla piti vähän oppirahoja maksaa se, että siinä vaiheessa oli hirveän huono sanoa ylipäätänsä ei yhtään mihinkään. Kaikki piti mennä, koska piti takoa tavallaan, kun rauta on kuumaa, koska ensimmäistä kertaa paraurheilija historia saa näin paljon julkisuutta, niin sitä haluttiin käyttää hyväkseen. Mutta jälkikäteen ajateltu muutaman tilanteeseen olisi kyllä pitänyt sanoa ei ehdottomasti. Mutta ei siinä. Ihan hienoja muistaa kuitenkin. Juuri ennen Atenan kisoja oli käynyt niin, että olit onnistunut kukistamaan voittamattomana tuolloin pidetyn kelauksen kovimman nimen, mitä 2000-luvun alkupuolella nyt oli, Hollannin Kenny van Wegelin. Miltä se tuntui, kun tämän mestarin ensimmäisen kerran kukistit? Joo, se oli se taisi olla vielä 2004 toukokuussa Mannheimissa eka kohtaaminen. Mä taisin vielä hävitä 20. Mutta sitten se eka voitto taisi tulla Kuortaneella kesäkuussa, mihin oltiin kutsuttu Kenny van Wegel ja sitten silloinen maailmanennätysmies Australian Jeff Trabet. Me oltiin viikko Kuortaneella ja harjoiteltiin siellä ja otettiin testejä. Voimaarot oli selkeästi heikommat, mitä näillä kahdella jätkällä. Ja sitten se huipentui Kuortaneen eliittikisoihin sitten, missä me kilpailtiin, oli 102. Ja siellä voitin ensimmäistä kertaa sitten nämä kyseiset hemmot. Taisi olla juhannuksen paikkeilla. Niin totta kai se antoi siinä vaiheessa, että nyt voi olla kaikki mahdollista, kun mennään Atenaan. Kakkosella otin vielä Keniltä selkeästi pataa, niin että siinä puhuttiin kuitenkin vielä 30 erosta. Mutta sitten kun Atena käytiin vasta syyskuussa, niin nuori mies kehittyi siinäkin ajassa vielä tosi paljon. Ja sitten sitä oltiin äkkiä parannettuja voittajia. Ja vieläpä kaksinkertaisia. Ja Atenassahan kävi niin, että ensimmäiseksi oli vuorossa 200 metrin kelaus. Ja sitä et ole tavannut pitää päämatkanasi, mutta siitä se ensimmäinen voitto kuitenkin tuli. Oliko se yllätys? Oli kai, joo, totta kai. Toki siinä alkuerä oli tosi hyvä kelaus. Taisin olla siinä täpärästi nopein. Ja tuntui, että jäi selkeästi parannettavaa jo finaaliin, että ei pistänyt kaikkia peliä. Mutta sitten kun oli se finaali, totta kai jännitti vähän, mutta sitten ajattelin silleen, että kyllä mä varmaan mitalin pystyn tästä hyvällä suorituksella tekemään. Että sillä lailla ei ottanut paineita, koska tiesi, että 100 on edes kuitenkin, mikä on selkeästi parempi. Mutta ei, kaikki meni nappiin. Muistan sen aivan unelmalähtö. Eka 50 metriä todella hyvä. Ja tuntui oikein, kun kelaushanska osui kelauskehään oikein napakasti silleen, että sai tosi hyvän otteen ja se lähti tosi hyvin rullaamaan. Et totta kai sit viimeiset 50 metriä alkoi olemaan se, että nyt rupeaa puhti loppuun. Ja Hollannin mörkösijät sitten lähesti kovaa vauhtia, mutta 700 ja ensimmäinen paralympia kultaa. Että olihan se mahtava juttu. Ja siitä oli tietysti helppo sitten lähteä sataselle, kun ei ollut enää sen isompaa painetta sitten menestymisen suhteen. Näistä ajoista on edetty monella muullakin tavalla aika lailla pitkälle, sillä tuolloin ei vielä kilpailuja lähetetty televisiossa suorina lähetyksinä,
eikä oikein teksti-TV:ltäkään niitä pystynyt Suomessa katsomaan, eli jouduit ihan konkreettisesti soittamaan omalle valmentajallesi Suomeen, että nyt on kisat käyty ja näin kävi. Mutta nykyään tilanne on aika lailla toinen, nämä lähetetään suorana lähetyksenä ja kenenkään ei tarvitse arvuutella, miten oikein tähti siellä tähdenlentona oikein etenee. Eli varmaan tervehdit ilolla tätä, että kiinnostus on lisääntynyt. Joo, ilman muuta. Että nythän on niin kuin, Yle ollut tosi hienosti mukana, että kisoja on niin kuin nähnyt suorana Yle Areenallakin. Että kyllähän tässä on niin kuin iso muutos tapahtunut ja Dubaissa oli jo asiantuntijakommentaattoriakin mukana. Että täytyy sanoa, että valtavasti on tapahtunut mun uran aikana. Että siitä ajalta, kun lähdettiin liikenteen, se ei ollut niin kuin aina välttämättä niin kuin itsestäänselvyys, kun meet kisoihin, Suomen mestaruuskisoihin, että siellä olisi esimerkiksi sähköajat käytössä. Siellä oli 90-luvun lopulla ja 2000-luvun alussakin vielä. Et nykyään kuitenkin sit mekin kilpaillaan pääasiassa jopa jo niin kuin vammattomien kanssa samoissa kisoissa Suomessa ja televisio on aina paikallaan. Et kyllä tässä on niin kuin valtava muutos tapahtunut ja tietysti mä toivon, että se niin kuin poikii sit tulevaisuudessa myöskin uusia potentiaalisia paraurheilijoita meille. Et kuitenkin kyse on semmoisesta asiasta, että liikuntarajoitteiset ei koskaan lopu tästä maailmasta kesken ja niitä tulee aina valitettavasti lisää, mut tietysti me ollaan niin kuin hyvä niin kuin esimerkkinä siitä, että et kaikki on mahdollista ja toivottavasti tulee niin kuin uusia paraurheilustaroja Suomeen. Se mitä en ollut aikaisemmin tajunnutkaan ennen kuin tätä kirjaa aloin lukea, niin liikuntapaikkoja, kun on aikanaan rakennettu, niin esteettömyyttä ei ole juuri edes ajateltu. Onko tilanne tältä osin parantunut? Kyllä pikkuhiljaa joo. Totta kai niin kuin silloin nuoruudessa on joutunut niin kuin vaikeisiin tilanteisiin. Tietysti isoin asia oli se, että olisin halunnut mennä esimerkiksi urheilulukio Poriin, mutta se ei onnistunut, koska oli portaita. Ja se kaatui sitten niinku siihen, että se olisi ollut liian vaikeaa. Sellainen kuva ainakin tuosta jää, että siinä haettiin kyllä kaiken näköisiä selityksiä, jotta ei se kyllä, vaan olisi onnistunut. Kyllä. Kun ei ollut yksinkertaisesti rahaa ja ei ehkä ollut sitä kiinnostusta ja asenteet ei ehkä ollut ihan siihen aikaa vielä mitä niin nykypäivänä ehkä, niin se vastaanotto oli aika semmoinen tympeä kyllä kieltämättä. Mut toki tosiaan nykyään niin kuin on, tilanne on huomattavasti parempi, että aika monessa paikassa löytyy hissi ja tietysti kun uusia rakennuksia tulee, niin otetaan automaattisesti liikuntarajoitteista huomioon, niin onhan se parantunut valtavasti. Ihan tässä sinunkin urasi aikana? Kyllä ehdottomasti joo. Totta kai niin miettii niitä harjoitteluolosuhteita, mitä oli niin kuin tavallaan 90-luvun lopulla versus tämän päivään, niin on ne niin kuin esteettömämmät huomattavan paljon. Mutta toki edelleenkin niin on vanhoja paikkoja, mihin saattaa olla portaita ynnä muita, mutta sanotaan nyt näin, että siihenkin on tietyllä tavalla tottunut jo, että siitä keksitään joku muu ratkaisu, että miten sinne päästään, vaikka olisikin portaita tai jotain. Kilaamisen ohella olet tehnyt hienoa uraa myös pyörätuoli koripallossa Espanjalla ja Venäjällä. Miten aikanaan Espanjaan päädyit? No joo, Espanja löytyi oikeastaan Suomen maajoukkueen pelien kautta. Koripallo mun urheiluura on oikeastaan lähtenyt koripallolla niinku liikkeelle. Ja olen sit koittanut pitää sitä niinku aina mukana. Se on erittäin hyvä talviharjoittelumuoto myöskin pyörätuolikelaukseen. Suomen maajoukkueen peleissä oltiin 2007 oltiin Portugalissa tai Irlannissa, en tarkkaan muista, mutta anyway, niin sieltä mut niinku scoutit pongas tonne Vigoon Espanjaan ja sitten laittavat sitten Pekingin jälkeen mulle yhteyttä, että kiinnostaisiko tulla ja päädyin sitten sinne Espanjaan. Toki mä olin aikaisemmin käynyt Italiassa esimerkiksi Roomassa ykkösdivisioonassa Serie B:ssä ja 3 viikon sopimuksella, että olin saanut sillä lailla jo kansainvälistä tuntumaan myöskin pyörätuolikorikseen ja totta kai se innosti silloin nuoren miehen ja oli suuri halu lähteä ja Pekingin paralympiavoiton jälkeen niin se oli niin kuin luontevaa, että nyt on aika kokeilla jotain uutta ja mennä vähän harmaalle tuntemattomalle alueelle ja en ole kyllä katunut päivääkään. Et kyllähän se on niin kuin ollut tosi niin kuin makeeta, että on pystynyt sit sen jälkeen niin kuin tekemään 2 lajia niin kuin periaatteessa täysillä. Totta kai kelaus on aina ollut se pääjuttu ja kaikki sopimukset on tehty silleen, että mulla on erinomaiset harjoitteluolosuhteet myöskin kelaukseen.
Ja sitten Otakia pääsi Venäjälle ja sekin oli aika eksoottista, että kyllä niin kuin hienoja kokemuksia on ollut. Niin, äkkiseltä tulee mieleen, mitenkään nyt en halua Venäjää väheksyä, mutta jotenkin tulee mieleen, että esteettömyys välttämättä ihan kaikkialla siellä ole ihan samalla tasolla kuin esimerkiksi Suomessa. No joo, toki ne paikat, missä mä oon käynyt, niin on homma pelittänyt ihan hyvin, että noi pelireissut on aina vähän semmosia, että sä oot vaan niinku hotellissa ja sit sä meet bussiin ja sit sä meet pelipaikalle ja sit sä meet hotelliin. Et Venäjällä ei hirveesti ole niinku näkynyt, ei siellä niinku oikein nähnyt mitään. No Siperiassa oli tietysti silloin, kun mä ekaa kertaa mentiin sinne Länsi-Siperian Tjumenin kaupunkiin, niin se oli kyllä aika sinänsä mielenkiintoinen kokemus, kun lokakuun puolivälissä lentokone saapuu keskellä yötä sinne Tjumeniin. Ja sitten siellä on ensinnäkin 30 senttiä lunta siellä pihalla, ja sitten kun siellä ei ollut oikein niin kuin kunnon kantosysteemejä, niin ne joutui sitten niin jokaisen meidän erikseen kantaa pois koneesta. Ja sitten työntää tietysti pyörätuoli pitkin lumihangesta niin kuin sinne terminaaliin. Se otti aika paljon aikaa ennen kuin, kun meitä oli kaksi joukkueellista, mitkä niin kuin matkusti samaan turnaukseen. Venäläisen tapa homma kuitenkin toimii, että ja ihan hyviä kokemuksia sielläkin, ja ihmiset on kauhean kivoja ja ystävällisiä, ja niin kauan kuin olet venäläisen kaveri, niin he ovat kavereita sinun kanssasi, että hyvin on niin kuin toimeen tullut kyllä. Olet elänyt huippu-urheilijan elämää pyöreästi parikymmentä vuotta. Mitä kaikkea se on vaatinut? Onhan se tietysti vaatinut. No, en koe ainakaan missään tapauksessa, että olisin uhriutunut tai mitenkään mitään niin kuin sellaista. Että totta kai se on vaatinut niin kuin sellaista fokusoitumista siihen huippu-urheilumaailmaan. Ehkä isoin asia, mitä se on vaatinut, niin sosiaaliset suhteet on väkisin kärsinyt jonkin verran. Hyvät kaverit on niin kuin säilynyt ynnä muuta. Ja tietysti aina se ei ole kauhean helppo ollut niin kuin yhdistää myöskään omaa parisuhdetta ja huippu-urheilijan elämää. Mutta silti kuitenkin sellainen fiilis, että en mä niinku oikeastaan päivääkään vaihtaisi pois. Se on kuitenkin huomattavasti paljon enemmän antanut mulle kuin ottanut, niin ei ole sinänsä mitään niinku sillä negatiivista. Tänä vuonna 2020 oli määrä kilpailla Tokiossa niin olympialaisissa kuin paralympialaistenkin merkeissä. Ne kuitenkin tunnetuista syistä siirrettiin ensi vuoteen. Minkälaisin miettein, Leo-Pekka Tähti, olet tästä? No joo, ei tässä oikeastaan ole mennä kuin päivä kerrallaan. Siis tietyllä tavalla päivä kerrallaan keskittyy harjoitteluun ja muuta. Ja kyllähän tässä nyt niinku kuitenkin lähtökohta on se, että kisat järjestetään. Kuitenkin kaikki työ tähtää sinne Tokioon tällä hetkellä. Ja itse olen suhtautunut kuitenkin nyt paljon positiivisemmin, että kisat järjestyisi ensi vuonna. Nyt tänä keväänä se oli niinku ihan itsestään selvä mulle, kun viestiä rupesi tulee, että varmasti kisat niinku perutaan tai siirretään, mutta totta kai se nyt, jos se toisen kerran viedään se karkki pois sieltä, niin kyllähän se niinku, ei se varmaan niinku kovin mukava tilanne ole, mutta siihen pitää sitten asennoitua, että mikä se on. Tällä hetkellä on kauhean vaikea ennustaa, onko kisoja. Toki niinku tällä hetkellä on hyviä uutisia saatu niinku rokotteen kehittämisestä ynnä muuta, että sillä lailla niin suhtaudun henkilökohtaisesti niin optimaalisesti, että kisat voisi järjestyäkin, mutta tosiaan ei tässä mennään päivä kerrallaan ja treenataan kovaa kohti Tokiota. Niin helpottaako se yhtä, että tämä tilannehan on täsmälleen sama ihan kaikille? No totta kai se helpottaa, ja niin kuin sanoin, niin tänä kesänä on ollut kuitenkin todella hyvä tilanne, että me ollaan päästy ylipäätänsä kilpailemaan Suomessa. Että jossakin maissa on varmasti niinku tilanne vielä huonompi, että siellä ei niinku varmaan kilpailla lainkaan. Et siinä mielessä en ole niinku ollut mitenkään kauhean pettynyt, että ei tänä vuonna ollut. On kyllä siitä kiitollinen, että on päässyt kisaamaan ja esiintymään yleisölle ja tekemään niitä hyviä tuloksia tänäkin kesänä. Mutta tietysti jos ensi vuonna peruuntuu, niin sitten pitää katsoa, että mitä ensi kesä tuo tullessaan. Et se voi olla sitten ehkä jo tietyllä tavalla aika paljon kovempi paikka. Kuten todettu, sulla on liki 30 arvokisamitalia plakkarissa, mutta mikä on se urheiluuran pahin pettymys? Pahin pettymys? Vai onko niin? No ei suoranaisesti. Tavallaan niin 2006 olisi tietysti ollut
semmoinen vuosi, että siinä olisi kolmessa vuodessa pystynyt tavallaan saavuttaa kaikki, mitä sä pystyisit urheilijana saavuttaa. Mut silloin ei ollut aika kypsä, eli M-pronssi. Ja M-pronssi satasella ja kakkosella silloin saavutuksena. Et totta kai se söi miestä, koska samana vuonna keväänä tein ensimmäistä kertaa mun maailmanennätyksen 13.88. Ja lähtökohta kaudelle oli erittäin hyvä, mutta ei se sitten kuitenkaan kantanut sinne elokuun MM-kisoihin. Mutta ehkä se jälkikäteen ajatellut oli kuitenkin ihan hyvä. Et sitten 2007 vuonna palasin vahvempana varmasti mitä ikinä siinä vaiheessa. Et kuitenkin aina sitten ne tappiot on aika paljon antanut lisää motivaatiota. Se antoi 2015 valtavasti lisää motivaatiota, kun jäi MM-hopeelle Dohassa vajaa vuotta ennen Rion kisoja. Niin se antoi niin kuin mulle ja mun valmentajalle valtavasti virtaa. Ja niin kuin näin, haluttiin niin kuin näyttää, että täällä ollaan niin kuin valmiina seuraava vuoteen ja Rios ollaan taas maailman nopeimpia. Et se on aina, niin kuin, jos tulee pettymys, niin se on sitten vähän, että miten niitä käsittelee. Et ihminen reagoi eri tavalla, mutta mulle saa niin kuin, tavallaan niin kuin sen alkupettymyksen jälkeen, niin se niin kuin antaa hirveästi voimaa. Vuonna 2017 sinut valittiin vuoden urheilijaksi vuoden urheilijan gaalassa. Miltäs tämä titteli maistui? Kyllähän se maistui, totta kai. Sanotaan nyt näin, että 2004 sitten ruvettiin jo ensimmäisen kerran puhumaan ja 2008 sitten, kun tuli kesäolympialaiset 1 kulta, niin silloin se ei ollut ajankohtaista. Eli Satu Mäkelä-Nummela otti silloin tittelin. Ja sitten Lontoossa se oli sitten, Lontovuonna oli jo erittäin lähellä, mutta aika ei ollut silloin ihan kypsä vielä. Sanotaan näin, että ainakin oli 2016 oli aika lailla valmistautunut siihen jo niin kuin, että oli niin kuin useamman kerran kokemus, että miten niin kuin valmistautuu kysymyksiin ja median tiedusteluihin ja henkisesti, että tiesi sen tavallaan, että minkälainen, että mua ruvetaan rummuttamaan vuoden urheilijaksi. Varsinkin, koska kesäolympialaiset meni todella heikosti. Niin. Mutta totta kai se sit, olihan se niinku historiallinen hetki sitten, kun se valinta tuli. Ja arvostan sen erittäin korkealle, ehdottomasti. Niinku, jos laskee pois urheilulliset saavutukset, niin tämä on varmasti kovin juttu mun uralla. Ja ei siitä, sitten kun menee oikein syvälle, niin kyllähän se nostattaa edelleen jonkaan kanallialle. Erittäin kova juttu. Niin ja tässä on vielä sekin, että sinun urasi aikana paraurheilu on tullut tasapäisesti mukaan vuoden urheilijavalintoihin ylipäätään. Kyllä joo, että silloin kun siitähän tuli jonkinlaista niin kuin myöskin vähän negatiivista sävyistä palautetta niin kuin ex-paraurheilijoilta, että tässä on niin kuin riski, että nyt kun tavallaan paraurheilu nostetaan jalustalle vammattomien kanssa, että me ei tulla saamaan mitään palkintoja koskaan. Valittiin vuoden urheilijaksi, niin mun mielestä mun ei tarvitse sen enempää kommentoida. Että kaikki on niin kuin mahdollista oikeasti. Toki sun pitää paraurheilupuolella sun pitää olla niin kuin todella hyvä. Tittelihän on se, että siinä haetaan niin kuin sen vuoden parasta urheilijaa. Toisaalta itseltä vähän tuntuu, että ehkä se oli tietyllä tavalla niin kuin palkinto mun uran kaikista saavutuksista yhteensä. Mut oli miten oli. Ja titteli oli mun ja hyvältähän se tuntui. Ei kahta sanaa, kyllä se titteli kuului sinulle. Sinut on valittu paitsi vuoden urheilijaksi, oot vuoden positiivisin henkilö ja vuoden porilainen ja mitä kaikkia titteleitä onkaan ollut, vuoden porilainen urheilija ja kaikkea mahdollista. Väkisinkin olet toiminut esikuvana hyvin monelle. Miten itse koet tämän esikuvan roolin? Joo, no. Niin kuin sanoit, väkisinkin varmasti on niin kuin, jonkinlainen esikuva. Et kyllähän se, niin kuin, onhan se valtavan hienoa, että sut niin kuin, otan vaikka esimerkin nyt tuossa viikko sitten loppukausi ja meillä oli meidän parayleisurheilun SM-kisat Turussa ja ajoin sitten Poriin ja menin stadionille sitten illalla vielä vähän loppuverkkailemaan ja höntsäilemään ja sieltä tuli joku sitten seinäjokelainen nuori tyttö. Oli ollut nuorten kisoissa ja tuli siihen vanhempien kanssa, niin kuin, että voidaanko ottaa kuvaa susta ja että sä oot tosi hyvä urheilija ja kaikkea. Niin onhan tämä niin todella makeeta, että nuoret tunnistaa sut nykyisin ja ne tavallaan niin fanittaa sua ja ne arvostaa sun saavutuksia. Niin se on ehkä se kovin juttu, että se on mennyt niin nimenomaan niihin nuoriin. Sitten taas toisaalta myöskin niin kuin
aina just niin kuin nuori tota noin, liikuntarajoitteinen ihminen tulee juttelee, niin se on valtavan upeata niin kuin nähdä, että mä tunnistan oman itteni jossakin tietyn nuoren pyörätuolissa olevan ihmisen katseesta tai silmistä näkee sen saman palon tavallaan, mitä mulla on ollut, niin ne on aina makeita. Ja totta kai niin kuin, on hieno olla esikuva heille ja pyrin kyllä niin kuin auttamaan heitä niin paljon kuin mahdollista, jos vaan uskaltavat lähestyä minua, niin on se hienoa. Et toki se niin kuin tuo myös vastuuta, mutta toisaalta sitten, kun mä oon siviilissä, niin mä pyrin myös olemaan aika oma itteni. Et mä en niin kuin hirveästi, jos mä oon kavereiden kanssa, niin mä keskityn heihin ja mä en niin kuin välitä ulkopuolisista ihmisistä hirveästi siitä. Ja se voi välillä näyttää niin kuin ehkä vähän ylimieliseltäkin muiden mielestä, mut se on niin kuin ehkä mun omaa niin kuin tiettyä persoonaa. Ja jos mä oon kavereiden kanssa, niin sit mä oon kavereiden kanssa. Yksi tämmöinen pieni yksityiskohta loppuun vielä. Olet sotilaspenkkipunnerruksessa nostanut 122,5 kiloa. Paljonko menee tällä hetkellä? Hyvä kysymys. Mä näytän niin rimpulalta niissä kuvissa, kun mä oon tehnyt. Eli mä oon nostanut sen 2004 ja Atenan vuonna. Silloin mun voimataso nousi tosi nopeasti korkealle. Mutta kyllä mä väittäisin, että jos mä nyt treenasin sitä, niin nousis enemmän. Täytyy sanoa, että mä en ole maksimipenkki ykköstä niin kuin testannut moneen vuoteen. Ihan vaan senkin takia, että paikat ei taho kestää enää niin kuin semmoista oikein kovaa vääntämistä. Mutta treenauksella menisi enemmän ehkä tällä hetkellä, voisin sanoa. Mulla menisi toi, jos otetaan 100 kiloa pois. Suurin piirtein se. Kyllä. Leo-Pekka Tähti, paljon kiitoksia haastattelusta. Kiitoksia.